No niin, tervistä kaikille, mä Kossin 07 ja nyt mä teen vähän erilaisemman videon mun kanavalleni. Ja tää video, kuten huomaatte, nimestä tää on Top 5 video. Ja mä sain innoitteita teitä tämmösen videon tekemiseen semmoselta kanavalta kuin Trend Crave. Suosittelen käy tsekkaa, jos ne jotka tietää Trend Crave kanavan, niin varmaan tietää minkälainen Top video tää on. Ja kuten huomaatte myös nimestä, minkälainen Top 5 video tää on tai tämmönen. Ja mä niinku päätin tehdä tämmösen, ja en yhtään tiedä tykkäättekö tämmösistä, että kertokaa tykkäättekö vai ette tykkää. Jos te tykkää, niin en mä sitä varmaan enempää näitä tee. Tää on vaan tämmönen testi, kun mä vieläkään tarkalleen tiedä minkälaisia videoita mä haluan tehdä YouTubessa. Niin. Mutta kuten huomaatte videon nimestä, niin tää on top 5 tyyppiä, jotka rakee videopeleille tai jotain tämmöstä. En mä tiedä vielä tarkalleen minkälainen nimi, minkä nimen mä pistän tähän videolle. Ja siis mä etin videoita, kun tyypit rakee videopeleille, etin mun 5 lempparia. Ja laitoin ne listaksi. Tää on mun mielipide, niinku missä järjestyksessä nää on. Te voitte kertoa teidän omat mielipiteenne ja voitte kertoa mikä teidän mielestä oli hauskin. Ja niin, ja tässä videolla ei oo mun rageamisklippiä, en mä niin paha oo rageamaa. Ja ei siinä mitään muuta, eiköhän mä mennä siihen ensimmäiseen videoon, mitä mä tässä teille näytän. Numero 5 on tämmönen klippi, missä poikaystävä ja tyttöystävä pelaa niinku kahdestaan Xboxia, ne pelaa jotain Call of Duty, ne pelaa kahdestaan. Ja se poikaystävä näyttää niinku tryhardava ja voittavan on tätä tytöä aika helposti, ja se niinku ei anna sen tytön paljon tehdä mitään. Ja sitten tyttö niinku suuttuu tosi paljon, kun se ei pärjää siinä pelissä. Ja sit se tyttö aika paljon huutaa ja suuttuu sille pojalle, ja lopussa siinä käy yksi semmonen jänne juttu. Mä en vielä spoilaa teille, mutta mä pistän myös linkit deskiin kaikkiin näihin videoihin, mitä mä näytän. Ja vielä yksi syy, miksi mä pistin tän vitoseen, vaikka tää on aika hurja klippi, on koska mä tiedän tän tyypin kanavan, ja tää tyyppi tekee sketsejä sen kanavalle. Ja mä veikkaan, että tää saattaa olla feikkiä. Aika moni niinku videopelien rageamisjuttu saattaa olla feikki YouTubessa, koska on niillä säännäyttökertoja ja tälleen näin. Mutta kuitenkin, feikki tai ei, toi on tosi hauskaa katsottavaa. Okei, numero 4 on tämmönen klippi, missä tyyppi pelaa sen huoneessaan jotain videopeliä, jotain koneella se pelaa. Ja sit se ei niinku pärjää siinä, se ennen sitä sillä vähän lentää niinku pulloja tai tölkkejä niin sen pöydältä alas, kun se vähän heiluu siellä. Ja sitten lopussa sillä on sanotaanko vaikka näin, että sillä on semmonen miekka, ja sit se saattaa käyttää sitä miekkaa siinä, kun se vähän suutahtaa. No! Numero 3 on tämmönen klippi, missä kaksi tyyppiä striimaa Twitchin Halo 5:sta, ja sillä toisella tyypillä, joka on oikeassa alakulmassa, niin sillä ei mene kovin hyvin. Ja kun sillä ei mene kovin hyvin, niin se vähän suutahtaa, ja sit se heittää sen ohjaimen ikkunasta, ja se ääni oikein kuuluu, ja kun se heittää sen ohjaimen ikkunasta, niin se ilme on ihan loistava. I can feel an unhappiness inside. I don't like this. I think I just tried to... Oh, fuck up! It was at this moment that Adam knew. He fucked up. Did you just throw it out the window? Did you just throw it out the window? Did you just throw it through the fucking window? Oh my god!
Okei, numero kakkosena on tämmönen klippi, missä kaksi saksalaista tyyppiä pelaa FIFAa vastakkain. Ja sit se toinen tyyppi tekee maalin, ja se joka päästi sen maalin, niin ei ainakaan niinku tykännyt yhtään. Mä ymmärrän tän tosi paljon, koska mä pelaan FIFAa, ja sitten kun mä joskus oon kunnolla rakennut FIFAlle, niin joskus on tehnyt niinku mieli, mitä tää tyyppi on tehnyt. Ja mitä tää tyyppi teki, niin se antoi pienen opetuksen sen televisiolle. Numero ykkösenä on tämmönen klippi, missä tämmönen yksi tyyppi pelaa Black Ops 3 sen huoneessa ja se rakee sille ihan saakelisti. Ja syy miksi tää on ykkösenä, niin tän tyypin huuto ennen kuin se alkaa niinku kunnolla rakeemaan on ihan loistava. Ja sitten kun se kunnolla rakee, niin sekin antaa pienen koulutuksen sen televisiolle, mutta oikeesti kattokaa sen tyypin huuto. I think he's at it again. Don't you? Why are you? I get. You get. What? You just got me killed. People like you aren't supposed to play with. Fuck you! Just trying to fucking have a little fun. It doesn't look like you're having a lot of fun. Shut up! Oh, you died. Hold on, kill cam. Go away! Fucking asshole! Don't. Shut up! Be quiet now! You just said this. You shouldn't play this game, it brings out a bad side. You got me! I really don't like what it does to you. Ah! Jesus! Fuck! I'm just done with you! This is exactly the kind of thing the therapist was talking about. You died again. I'm pissed! Fuck! Holy shit! Fuck! Kirsten! Stop! Stop! Get it! Quit! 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 Oh my god! Fuck you! Okei, tossa oli tuo lista näistä 5 hienosta videopelin rakemisesta. Ja kertokaa mulle vielä, että kannattaako mä tähän lisää näitä. Ja kertokaa, haluatteko te, jos haluatte lisää, niin kertokaa minkälaisia top 5 videoita tai top 10, en mä tiedä. Jotain tämän tyylisiä, näitä on aika hauska tehdä. Ja sitten vielä, että mä veikkaan, että tähän mun videoon en tarvii, mutta jos mä teen lisää, niin kertokaa, että haluatteko te suomennokset, suomenkieliset tekstitykset johonkin noihin klippeihin. Musta tuntuu, että tähän videoon, mitä mä teen, niin ei tarvii, koska ihan sama, vaikka sä et ymmärrä, mitä ne sanoo, sä huomaat kuitenkin, mitä ne tekee, kun ne suuttuu. Joo, mutta ei mulla mitään muuta. Jos tykkäsitte, niin tykätkää, että vetkää kanavansa tähän lisää. Ja kertokaa, jos haluatte lisää. Mä oon Kossu 007. Moro, loppurejähys.